Hieno repyytti. Miettikää 1 000 euroa OVH-hinta. Tää ei taaskaan piirrä sitä punaista, mutta on kyllä väliä. Ne piirtää, jolla on liitua. Panna vähän pikamahaa niistä. Noniin. Saa vähän vesitaroja pois. Sinne ainakin tulee tarraa. Joo, vähän jänskättää, kun ei ole minkäännäköistä lastaa mukana. Ei ole lasta mukana. Eikö niin. Sulla ole lasta mukana? Joo, ei ole, kun se jäi mummulle. Ai jaa, niin just. Se olisi varmaan saanut tän suoraan liinottua. Meinaatko sä vielä tuosta saada jonkun? Meinaa. Ai, kova jätkä. No. Mulla stressaa liikaa tuo kahtaminen, niin mä lähden kiertämään tästä. Moro. Thank you.
Nyt se alkaa olla. Hetki lyö. No niin, LPC-kisaajat, nyt on sähköt täällä ja muuta, niin ketkä on tänä päivänä ne 8 autoa, Arsia lukuutta, mutta Arsi on Emmassa tuolla, niin tulkaa ilmoittautua tähän teltalle, niin aloitetaan sitten muut toimet tässä. Aha. Mikä? Kymppi. Osa. Tossa Jarkko. Onko hyvä, että on just se kymppi. Mitä? Akut täynnä, me ei enää mene. Eikö mene? Eikö loppu asti annetaan? Jopa ykkösenä vaan sen. Eikö se ole hyvä, että se ylilataa? Niin on. Akea mä tykkään. Jännittää. 5 minuuttia. Hirveä jännitys. Ei pysy housuissaan. Mä sanoisin, että älä jännitä. Hyvin se menee, mutta huonosti se menee. Jännitä vaan. Niin, kyllä. Niinhän se on. Jännittääkö Erkkiä? Ei tunnu missään. Me ollaan voittajia. Me ollaan voittajia kaikki. Me ollaan jo valmiiksi. Niin. Sä voittajat, sä oot saanut tähän pihalle. Kyllä. Jotkut vaan loosereita, me ollaan voittajia. Huhhuh. Onko ihan hiesa, kun piti työntää? Ensimmäinen debuuttikisa. Terve! Siellä on Helian Juottolateemme omaa videointi päällä ja meillä on myös live tuolla, eli lisää bassoa offisiaalista. Voitte seurata live-lähetystä, mitä täällä tapahtuu. Ja no, pitta paikka, mikä kohta näytetään. Eli täällä nyt on Aleksi, toinen tuomareista. Itse asiassa 4 henkilöä tässä tuomarin, eli 2 kertaa tuossa kentällä. Meillä on ihan oma mittatyökalu sitä varten. Niin me otetaan tuolta koelavan pinnasta tuommoinen tulkinta ja sitten myös täältä tuulilasin reunasta. Se on 30 senttiä ja mihin tuo kaari ottaa kiinni koelautaan. Tuossa on meidän sensoripiste. T-pajalla tarkenee, mä en tarvinnut, mä laitan pikkusen tuulitakkia päälle. Ja nyt siellä on aika, 0,3, eli tarkoittaa 30 sekuntia. Ja onko meidän kisaamiehet valmiit? Kyllä, molemmat. Kyllä. Kuvaaja valmiina ja soittaja valmiina. Ja lähti standby. Ja nyt lähtee go. Eli nyt go. Noin, eli 149,8, 49 hertsiä. Ja soitatko vielä? Ei, se on siinä. Ja aika laskeutuu tuossa loppuun. 347 wattia perille. Pitääkö tuo Aldo paikkaa? Olisiko sieltä puuttuu yksi digiitti perässä? Mä luulen, että sieltä puuttuu varmaan niin jotain yksiköitä jostain syystä. Että ei noin pienellä teholla kyllä tuollaisia lukenut. 149,8. Annetaanhan Matille aplodit. Hieno debyytti. Miettikää 1000 euroa OVH-hinta ja melkein 150 deppaa. On se hieno suoritus. No niin, 150,4. Tuli niinku kova luku tähän. Aha, mitäs tuo tarkoitti? Se oli siinä. Annetaan uploadit. 150,4. 2746 wattia.
Mikäs täällä oli päätteenä? Täällä on Sound Digitalin 3 tonnin. Oliko se 1 vai 2 ohominen? 1. 1 ohominen päätte, joo. Ja 56 Hz oli nuotti, niin se oli hieno luku. Niin, eikö paljon mukavempaa tehdä tätä täällä teltassa, kun ruvetaan itse ähkäsen ja kilpailen? No, se sehän pääsee niin paljon helpommalle, kun itse riittää. No, ei tässä ainakaan tänä päivänä hirveästi hikoilla. Onko sulta tarkistettu tuo jo ennakkoon tuo niskatukin? Okei, okay. Eli se on silloin tuolla Jukka ja Jonilla on kepakko matkassa, niin meidän pitää niin tarkistetaanpa sekin oikeesti samalla. Tee päälle ja lähtee soittaa. Onpas tiukka kisa, 149.3. 17 sekkaa vielä aikaa, tuleeko? Se on siinä. 149.3, anna tähän uploadit. Ota 32.1. Tuleeko vielä? Ei. Se oli siinä. Anna tähän uploadit, 132.1. Ja huom, siellä on vain 20-tuumasta elementtiä. Ikkuna auki. Ikkuna auki ja aika hurja luku kuitenkin loppupeleissä. Ja sitten, no niin, arsi on valmiina. Hei, muuta kuin standby päälle siitä nyt. Tää 52.3. Vieläkö sä puristat vähän sen? 105.23. Aika hurja tulos 20-tuumasella. Annetaan arsille uploadit. Voittajalle on, joka luokan voittajalle, niin on tämmönen Isonicin Bluetooth-vahvistin. 2x25 W ottaa Bluetooth-signaalia vastaan. Tää voi kytkeä terassille saunaa. Kakkos- ja kolmossiakin, niin keitsetään tämmönen kuulokkeet. Eli ne, jotka saa vahvistimen, teidän pitää hommata näihin kaiuttimet, tää on ihan selvää bisnestä. Ja ne, jotka saa kuulokkeet, niin onhan teillä kuitenkin puhelin tai joku, mihin te nämä liitätte. Päästään heti kuuntelemaan, mutta aika ovelasti järjestelty. Yes, eli mennään tuohon tonniluokkaan. Ja nythän täällä laskettiin yhteistulos, eli asennuspisteet plus soitettu luku. Ne laskettiin yhteen. Jos siellä tuli miinuspisteitä asennuksesta, niin ne vähenee siitä luvusta. Elikkä, että välttämättä tiedä, miten täällä on käynyt tää kisakumppani, niin voi olla niinku ylläri ylläri. Mutta mennäänpä, tuossa luokassa oli 3 osaottajaa. Tää oli tosi tiukka, jos ajatellaan, että siellä oli 0,1 teppaa tuli niinku kolmannen ja ensimmäisen välinen ero. Se ei oo paljon. Ja napataan tuolta tonniluokan sijalla numero 3, Juho-Petteri Määttä. Annetaan uploadit. Eli mä antaa se tuolta vaan. Ja lopputulos oli 149.6 pistettä. Sitten toisella sijalla. Täällä on tiimi. Juottola TV. Matti Eskola tuloksella 150.2. Ja ensimmäinen kisa myös. Ei todellakaan huono suoritus. Ja sitten tämän päivän voittaja löytyy myös Fanatic Audion tiimistä, eli nyt joutuu niitä kaiuttimia sitten lähteä sieltä ostamaan. Niin Teemu Helenius tuloksella 150.5, eli 0.3 pistettä oli vaan luokkien välinen pisteero. Sitten mennään tuonne 2000 luokkaan, missä oli 2 osanottajaa. Syrjätie on tuolla, meni piiloon. Jarno Syrjätie ja siellä Fanatic Audion tiimistä 150.2. Ensimmäinen kisa, heti voitto. Se meni aika hienosti. Sitten mennään 3 tonnin luokkaa, siinä ei ollut epäselvyyttä. Ja siellä oli voittajana Heikkisen Jarkko Fanatic Audion tiimistä ja tuloksella 157.7. Oli se aika hurja tulos. Hotspot-luokka, Unlimited-luokka, eli tämän lajin käytännössä niin kuin korkein luokka, niin siellä toinen sija Arsi Sipilä tuloksella 141.6. Ja tässähän tosiaan laskettiin sitten se ikkuna auki,
ja ikkuna kiinni mittari sisällä tai sensori paremminkin sisällä, niin niiden keskiarvo plus asennukset. Ja sitten voittajana tähän luokkaan myös Fanatic Audion tiimistä Kari Rahikainen Fordin P100:lla 151,35. Näyttää vähän siltä, että sen verran on hymyä miehillä kasassa, että me nähdään vielä näitä samoja kisaajia tulevalla tai tällä kaudella, mitä nyt tässä seuraava kisa on sitten. Niin me päätämme tähän, me ruvetaan pikkuhiljaa löymään kamppeita kasaan ja tämä tapahtumahan loppuu 19 reikä ja niin toivotetaan kaikille oikein turvallista ja hyvää kotimatkaa ja siinä on kiva tuuletella voittoa sitten matkalla, mihin päin on sitten kukin menossa. Niin. Okei, paljon kiitoksia teille ja meidän puolesta me nähdään seuraavaan kesäisesti tuolla Kuopiossa. Kipiksi kisa, Kalis Cruising. Ei mitään, kiitos, morjens.